Täällä on taas Keksikkamers ja tämä on meidän toinen vlogi. Tässä on meidän ihmisiä. Moi. Moi! Minä, Liideli ja Atteri. Niin. No mitäs tässä seistää ulkona? Koulun paskalla pihalla. Niin. Tässä on vittu tää koulu nyt kokonaan. Siinä ihan selvästi lukee Kirkkojärven koulu. Eikä lue. Mutta siinä pitäisi lukea Kirkkojärven vankila. Ei se mikään vankila ole. Niin. No. Miten Lilli kommentoi tapausta? Hän on kannabis. Tässä on pitkään aikaa tullut videot, kun tässä on niinku Liidelin netissä vähän ollut ongelmia. Koska Elis. Niin, Elisa on syy. Ja tänään päätettiin, niinku jos päästään, niin kuvaamaan Deitsotaa vähän lisää ja jotain muutakin ehkä. Ja. Mä kuvaan jotain Minecraftin trickshotteja tai jotain. Mä alan ehkä kuvaamaan TF after-kommentarin, mutta jos se Fraps nyt suostuisi toimia kunnolla. Niin. Mitäs tässä on? Oiskohan Ulla missä? Niin, olisiko Ulla jossain näkyvissä? Tarjoamassa meille karamelleja. Jesse! Jes! Siellä on. Vlogi. Oh. Viides keksi. Se on Jesse. Se on viimeinen Keksikkameri. Kyllä. Nyt on kaikki nähty ja sitten taas niinku nähty paskaa koulupäivät, täällä on vähän kylmää. Jonkun puhelin meni paskas tossa muuten. Aha, mukavaa. Joku heitti puhelimen paskaksi. Näin kävi. Ja ihmisiä tulee kaupasta ja kaikkea muutakin. Mutta tällaista taas tänään ja Tykätkää ja kommentoikaa, jos haluatte lisää. ja tilatkaa. Tilatkaa. Hei. Tilatkaa. Nyt jokainen sanoo heippa. Hei. Heippa. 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 Hyvästi.